Nyt sitä lähdetään kevään viimeiselle lohireissulle. Pihlajaven puolelle mennä vaan hakkaamaan. Hakkaamaan päätä seinään. Toivottavasti se nyt antaisi sieltä. Sieltä on yksi kaveri saanut niin viimeiset 3 reissuun mittakalaan. Viimeksi pyörittiin siinä samalla mestolla. Samalla mestolla kaveri vetää semmosen 70 järpä siitä. Ja kyllä niitä siellä on. Siihen pyörimään ja vesi on jo sen verran lämmintä, niin painotetaan vähän enemmän noita vieheitä ehkä. Ja katsellaan. Kylmä yö ollut tosissa. Jäätä on tossa. Yöpakkasta ollut. Voi helekkäri. Ei mitään. Tervetuloa uuden videon pariin. Lähdetään nautiskelemaan viimeisestä kevään reissusta. Ja toivotaan kireitä. Vehket on vajoossa. Sehän oli mielenkiintoinen aamu. No, meikäläinen lähtee aikaisin kalalle. Viimeiset lohenvajot tälle kevättä ja raahutus alkaa, niin ajattelin, että nyt mennään pojat hyvissä ajoin. No, läksin, olin hyvissä ajoin. Puolet plaanareista laskenut betoni niin ukkoso, että sulla jää evvät auto. Aha. Ei kun vehkeet ylös. Jurruttele tuolla konnella ranta ja evvät ja koko homma uudestaan. Oho. Kyllä tuossa kello on nyt 9, niin joku vartti sitten oli jo vehkeet taas veossa. Kyllä jos koko seti olisin laskenut tuonne vettä, niin en olisi kyllä jaksanut lähteä enää. Ei hyvä, ei. Sitten olisi ollut semmonen possakka siinä. Hyvin näyttää parvia nyt on näkynyt tässä. Tosi hyvin näkynyt kalaa. Tsekaatkaas tää. Meikö sillä on aurinkorasvaa mukaan? Kids sensitive. Niin. Oi että piirtää hyvin. Kyllä piirtää hyvin, joo. Katsotaan rasvaa. Plaanareihinkin heitin pumppia vähän enemmän. Pesruttailu on sen verran lämmin, että se ei se lohi tuossa ihan kalvossa saata enää tai ihan pinnassa enää ollakaan. Siellä pitäis nyt olla. Pitäis nyt kyllä napsua jostain tuota niin syvyydestä, jos vaan sattuu kohdalla ja tuuri käy. Joo, semmonen aamu. Ei mitään. Otetaan sinne kahvia. Ihmetellään ja nautiskellaan kelistä. Ei nyt niin hirmu lämmin keli ole tulossa, mutta aurinkoinen päivä, aika tyyni keli. Et. Katsotaan millainen päätös saadaan tälle kevätsesongille. Tosi hyvin on näkynyt kalaa. Tosi hyvin on näkynyt tuota parvea. Nyt koitetaan vaan höylätä. Aika lailla samoja mestoja tässä. Tästä nyt ei kehto lähteä mihinkään ihmettelemään muuallekaan. Kyllä se jos tuota ottaa, niin kyllä sen tästäkin suo. Siellä on hyviä parvia, siellä on koko ajan. Näkyvä on. Wow! Ei! Voi kalaa kaveria! Kestä!
No niin, nyt sinäkin on uusi salpa ruuhtumattomasta teräksestä. Eihän nuo paskat kestä vaikka. Kyllähän me luulin nuo iglut tähän kunnon vehkeitä, mutta... Niin ne varmaan onkin, mutta kyllä tää meikäläisen on ollut semmonen. On kyllä nuo osat, on kyllä... Nuo muoviosat kun taipuu ja taipuu tarpeeksi monta kertaa ja... Kyllä ne vaan napsahtaa poikki. Aika leluja on nuo... Nuo kiinnitysosat ainakin. Että ei. Komia on keli, mutta hiljasta se vaan vielä on. Alright, se on ekaa kalaa kiinni, kello jo yli puolen päivä. Tää ei kyllä oo mikään jättiläinen tää kaveri. Tulee aika köykäisesti. Joo, pieni järvilohi. Pieni järvilohihan se siellä meillä ompi. Ompi. Tuommonen kaveri. Lasketahan takas. Siitä lähti hyvit. Ja hei, otti pelin. Perus. Aiko bite. Samassa värissä. Toimii edelleen. Vähän lähempää, jos vois ajaa siitä planareista. Yksi alamittainen järvilohi. Järvilohi kävi tuossa, se tuli pinnasta ja... Siinä kaikki. Hiljasta on. Se on tuo ainut tapahtuma, kun... Tyynty. Sit napsahti heti. Heikkova se on. Kyllä se pitää sinne merelle melkein vuoden päästä lähteä. Tää on kyllä aikamoista tää touhu, että sitä saa yhden kaksi otettavaa kallaa vuota ja vettää joka viikon loppu kumminkin. Tuntejakin nyt tuloa ihan kumminkin aika usein on nytkin joutunut kumminkin käymään, niin. Kyllähän tää on vähän tämmöstä. Hyvä kun kahtoo niitä kuvijakin sieltä mereltä, niin... Kyllä ne on aikamoisia kaloja. Nää on ihan sinttejä verrattuna näet. Kyllähän tuo on tää. Kyllähän tää hankalaa on. Mukavaa tää on kuin perkele, mutta... Harvoin tietä kyllä kotien viimeisiä tuo. Ei siinä mitään. Tää on nyt viimeinen... lohireissu tälle kevättä, niin seuraavaksi kaivellaan jikikamaat, vertsukamaat. Alkaa ahvenkuhaa hommat tuossa. Eiköhän varmaan jo tulevalla viikolla niin joku ilta tuu lähettyä. Jikihommiin, kelit lämpenee nyt. 20 näyttää koko viikolle aika tyyntä. Hito hyviä kelejä. On tää vaan komiet. Rentoutu sapi ainakin. Mut joo. Jos tässä nyt ei muuta, niin. Meikäläinen vetelee vielä vähän aikaa ja... Sit luovutaan, jos tässä nyt ei muuta tapaa kumminkin. Aikaisin tullut, niin... Seuraavaksi on kulkee luoassa sitten, niin hikitellään ahventa kuhaa, uistellaan ahventa kuhaa, tämmösiä. Vähän vaihtuu agendani tällekin kanavalle vähän monipuolisempaa kontenttia. Ei mitään, hyvää kesää kaikille ja jatketaan ensi videon pareissa ja kireitä siimoja kaikille. Ollaan ulkona kun kelejä on. Se on moro. Ja munat pataa. Nyt on meitä. Ei aina suota tää kalastaminenkaan mitään ihan hirmusta roskista olla, niin eväs hommat pitää olla kunnossa. Positiivinen asenne.